Siis no mä muutin silloin heti lukion jälkeen. Se oli vuosi 99, pitkä aika sitten, ja muutin sinne ja silloin alkoi se akatemia heti silloin elokuussa. Ja tota, tanskalaisista mä tykkäsin, siis on ne niinku erilaisia kuin suomalaiset, mutta kunhan siinä vähän oppi kieltä, niin mun mielestä ne on hyvin mukavia ihmisiä. Ja tota, treeni oli kovaa ja aina tykkäsin. Mulla oli mitä kovempaa, sitä kivempaa. Oli mummotta melkein. 2008, niin silloin mulle tuli jotain yhtäkkiä, että rupesin pyörtyilemään kentällä ja vähän ulkopuolella. Ja sitten tota, selvitettiin sitä, niin tuli esille, että se on mun verenpaine, joka romahtaa. Varsinkin jos mä teen jotain fyysisesti raskasta, niin se loppui siihen aika kuin seinään. Vaikka en itse uskonutkaan alussa, mutta tota, valitettavasti. Mutta nyt se on sitten vaan satunnaista pelailua ja huvin vuoksi, mutta en mä enää pysty treenaamaan enkä pelaamaan sillä tasolla. Enkä. Olihan se kesti kauan ennen kuin sitä niin kuin usko, mitä lääkärit oli sanonut, kun en mä uskonut sitä. Mä vaan naureskelin, kun ne sanoo sen mulle, että ei se tule tota, olemaan näin, että kyllä mä vielä rupean pelaamaan. Joo, mä opiskelin pedagogiksi Tanskassa tanskaksi ja samalla mä oon opiskellut erityispedagogiikkaa Helsingin yliopiston kautta ja olin siellä töissä. Mutta nyt tuntui siltä, että olisi kiva tulla takaisin Suomeen näin 13,5 vuoden jälkeen. Että katsotaan, joo, miten tämä elämä täällä luonnistuu. Niin, se on aika raju teko. Eli tota, sä olet mukana poikaystävänä, joka oli siellä työsuhteessa. Niin, silläkin oli vielä työsuhde. Että se sanoi itsensä irti ja mullakin oli työsuhde käynnissä, mutta en ottanut vaan vastaan sitä jatkoa. Ja sitten me päätettiin, että nyt lähdetään, kun ollaan kerta puhuttu. Että eihän siitä muuten tule mitään, että jos ei sitä kokeile. Mä oon valmentanut junnuja ja sitten mä olin enimmäkseen tota, semmoinen valmentaja, pelaajavalmentaja. Että seurassa siinä samassa, missä mä pelasin, niin mä olin sitten seniorivalmentaja. Että mä menin niille niinku treenejä kanssa. Mä oon kiinnostunut valmentamisesta ja hirveän mielellään haluan auttaa, jos on mahdollisuus. Ja tota, joo, kyllä se on ihan niinku avoimena, että kyllä mä mielellään haluan.